Joutuani nöyryytetyksi salibändissä ja jalkapallossa me lähdetään nyt vähän lähemmäs mun vanhaa leipälajia. Me ollaan nyt Deos Muay Thailla. Täällä treenailee Bok Biili, joka on moninkertainen tainyrkkeily Suomen mestari sekä tämänhetkinen King of Kings ja ammattilaisten maailmanmestari. Lähdetään sen kanssa katsoa, että miten tuo tainyrkkeily sujuu tuumat päälle ja kuinka paljon mä tässä on turpaa. Moro, tervetuloa Dios salille, Dios Muay Thai salille. Mun nimi on Bok Biili ja mä oon tainyrkkeilijä. Mä oon hallitseva Suomen mestari ja hallitseva maailmanmestari King of Kingissä. Tainyrkkeilystä tuli olympialle ja myös kickboxingista, että tulevaisuus näyttää erittäin hyvältä. Että nyt treenataan tässä Dios Muay Thai, mä oon treenannut Dios Muay Thai salilla ja Henrin kanssa tänään lähtee vähän treenailemaan. No niin, katsotaan miten tää jännittää. Jännittääkö? Ei tietenkin. Jalat nousee. Pystyy pohjiin. Mitäs jousta? Kyllä. Haittaa pois sieltä musiikkia. Ei, jalat. No niin. Onko sun taktiikka niin väsyttää Henriä tässä lämmittelyssä? Okei, lämmittelyssä. Pidä vaan käsi näin. Ihan kevyesti heitä vuorotella. Hopp, just näin. Hopp. Tapuhe. Kun alas asenne. Just näin. Vähän korkeamman. Tää, just näin. Enemmän. Hopp, just huomas. Toi. Oli. Pottyy ne päät. Päätä just näin. Hyvin lähti. Kyllä nyt kun päreihin vetää, niin sen täytyy vetää aina kovaa. Täysillä. Sit kun sparrataan, niin ei sparrata kovaa. Sit vedetään. Miltä kamppeet tuntuu? Tosi mukavat. Siis näillä pystyy oikeesti niinku potkii alas. Pystyy potkeelle niinku jousaat ja ei tule edes niin hirveen kuuma mitä mä kuvittelen. Nice. Erittäin hyvä. Mäkin on ollut joskus niinku jossain työmäällä töissä, niin sitten on ollut isot housut, tiedätkö, ja sitten niissä on vaikea sitten niinku kävellä ja ei pysty edes kyykkyyn mennä, niin kuin ottaa kiinni jossain, mutta näin se pystyy mennä ihan niin kuin miten asentoa menee niin kuin noin. Näissä on näin, onko tää reveri kertaakaan täältä? Ei ne oikein pitäisi pojana mielessä. Joo. No niin kuin tainyrkkeilystä on niin kuin, kun ne ottelee, siinä tulee se musiikki, niin taimaalaisesti se musiikki niin kuin tuo lisää sitä. Se mennään musiikin mukaan, sit kun erä on loppumassa, niin sitten se niin kuin tempo nousee, niin se taimaalaiset ottelijat siitä sit nostaa sitä tempoa. Hyvä.
Oli kiva. Kumpi toi eka erää voitti ne? Mä Pokki. Pokki voitti. Mä Pokki vei. Miltä tuntui? Tuu raskaat. Yes. No, miltä se tuntuu? Otella tuuman vaatteet päällä. No, tuntuu erittäin hyvältä. Näillä, niin kuin huomasitte videossa, niin yläpotku, lokit, kyynärpäät, kaikki liikkeet toimii samalla lailla, jos Steinyrkkillä housu päällä. Jep. Erittäin liikkuvat ja hemmetin mukavat. Et mä luulin just sanoa, että olisi kuuma näillä. Kun se on sama kuin mulla sorsit päällä. Jep. Se hengittää kivasti. Ne on mukavat päällä. Mä digaan. Hyvä kuulla. No, miltä se muuren tuntui tauon jälkeen? Oh. Tää sparria ja treenata. Joo, ensimmäiset treenit koronan jälkeen. Tällaiset kovat treenit, se on niin kuin se jäävä oksensi jo. Et se on niin kuin, ottaa kyllä keuhkoihin, mutta kyllä tässä parannetaan. Ja mennään eteenpäin koko ajan. Että vähän hengästytti ihan helvetti. Siis ihan tuntui, mun eka järän jälkeen mä olin ihan tässä loppuun. Lähti se niin kuin sielulle. Mä olin ihan loppuun, sen takia kikkailin. Joo. Sen takia. Mutta se tuntui hyvältä päästä takaisin. Kiitos sulle, että tulit käymään. Mitä? Kiitos, oli tosi kova. Hyvä. Joo, tosi kova. Kiitos. Kaikki tervetuloa Dio Muay Thai-salille. Tänne vaan treenaamaan. Kiitos.